tämän kuuluttajan virheellistä sen kuin pitenee. Nyt sun pitää puolustaa siellä. Anna taaksepäin, peruuta! Anna pään kääntää siitä, laina kääntää! Niin on. Peruuta, Emil! Nyt puritaan se siitä jo! Nyt Emil puritaan se! Nyt ei kun kaikki pelin tälle jaksolle loppuun, se on niin. Nyt Ristillä vaikka hyökkää. Vie se! Käsiä pieni silloin vie se! Vedä. Väännä nyt siitä niin. Asiat väkisin heppusen. Väkisin se ote sieltä vaikka. Asfalta väkisin sen sieltä. Nyt sun rupee ole otetta kiinni, eli nyt pitää viiä siitä kohta. Vie uudestaan vaan! Nyt älä anna, nyt taas siellä, nyt irti sieltä itse. Taida itse irti sieltä. Oletko puolustaa? On hyvä. Nyt pitää ryhtyä pystyyn vielä, hei. Nyt hyökkää rohkeasti. Nyt väännä siitä. Nyt voitat siitä pystystä, Emil. Nyt väännä siitä. Nyt vaan se ote. Nyt nopeasti. Kääntää, Emil. Käännä. Hyvä Teemu. Ja yli temppu. Yli. Matolla 2 päättyi ottelu ja selkävoittaja Teemu Laurila voittaa urheiluveihin. Matolle 2 ottelu numero 71. Väinö Nuutinen, Vuokseniston Vesa, Arttu